urpoile. Miksi? Älä urpoile! Pojat ei varmaan tykkää siitä sen takia, koska se on poika ja kaikki tytöt tykkää siitä. On ihan sikahienoa ajatella, että joku niinku suomalainen tyyppi voi vetää tuommoisella energialla. Robin on muuten ihan normaali 13-vuotias, mutta se on vaan ärsyttävän lahjakas ihan kaikessa, mihin se ryhtyy. Kaikki kädet ilmaan. Kaikki kädet ilmaan. Kaikki tulee iloiseksi, kun Robin tulee huoneeseen. 3, 2, 0! Yleisöä saa olla vaikka kuin paljon. Ei se mua silleen jännitä. Hän tuli studiolle. Mä ajattelin itseksi, mitäköhän tästä tulee. Ootko sä tehnyt ton biisin? Olisiko tuossa niinku mitä mahista, että se pääsis levylle? Robin! Tos tänne. Kaikki meni muuten ihan hyvin, paitsi ääni vaan lähti, että mitä se kestää tänään. Voi haluttu laskea vaikka kuinka paljon noita sävellajeja. Kysymys on Robinin urasta. Kukaanhan ei voi tietää, miten tässä käy. Tää on vähän sairaan hauskaa. On niin ihana ja silleen, kun näkispä vaan mut oikeesti.